todas reciben perdón. Pago por el show. Me siento feliz porque si no soy yo, pues ¿quién? Todos caen a mi lado. Tervetuloa uudelle videolle. Me ollaan täällä ajelemassa jo kohti Helsinki-Vantaan lentoasemaa. Nyt kello on... paljon kello on? About 8:30, ja meillä olisi tässä vielä noin tunti matkaa. Me herättiin 4:30, juotiin aamukahvit ja tehtiin vielä viime hetken pakkaukset ja kaikki kotisäädöt. Katsottiin hanat pois päältä ja töpselit pois seinästä. Ihan sellaisia perusjuttuja. Meidän lento lähtee 11 ja se kestää, olikohan vähän reilu 4 tuntia. Vaikka me herättiin hyvissä ajoin, niin meinas silti tulla taas kiire. Jouduttiin jo kerran kääntyy takaisinkin matkalta ja hakee mun lääkkeet. Unohin ne tosissaan, vaikka ne oli pakkauslistalla, mutta ne pääs vaan sitten unohtuu. Mutta mitähän me päästiin lähteä? Me ajateltiin, että me oltais päästy lähteä 6:00, mutta lähettiinköhän me kotoa sitten tämän käännöksen jälkeen. Ehkä 6:20. Mutta meillä tässä nyt on vielä hyvin aikaa, niin ei oo mikään hätä. Tällä hetkellä toi Malakan sää näyttää ihan hyvälle. Se on nyt luvannut ainakin semmoista 17 astetta. Ja illatkin laskee johonkin vähän päälle 10 asteeseen. Niin tehtiin semmoinen päätös, että ei otettu ollenkaan siis noita kevyttoppatakkeja, että sitten meillä on vähän pusakoita mukana. Mutta siis tuntui jotenkin, että oli ihan hirveän vaikea pakata kuitenkin, kun täytyy muistaa, että sitten illat on vähän viileempiä, että ei nyt voi lähteä ihan sortsi ja teepaita linjalla. Mutta varmasti on pakattu kaikkea ylimääräistäkin, mutta onpahan nyt sitten ainakin vaihtoehtoja. Ei ne laukut nyt niin täynnä ollut, etteikö sinne siis tuliaisi ja siitä mahtuisi. Joo, eikä tässä kohtaa nyt muuta. Me köröitellään tässä... Oho, tää heiluu vähän tää kamera. Niin, me köröitellään nyt sitten tässä lentoasemalle ja A veces yo soy yo, yo voy a ser otro yo. Los frenos os arranqué, el riesgo me cae bien. Los frenos os arranqué, el riesgo me cae bien. Trata de festejar, celebramos el bienestar. Tantas estrellas brillan, quiero un carro que corra más. Tuli just hotellille. Tämä hotelli on tässä aika keskustassa tai lähellä satamaa. Lento meni aika nopeasti. Mitä se kesti? 4:15. Me oltiin etuajassa. Niin 15 minsaa oli itse asiassa etuajassa lento. Eli 3:00... Siis 4 tuntia tasan. Niin. Mut meni tosi hyvin lento. Katsottiin sarjoja molemmat. Oltiin ladattu niitä etukäteen Netflixistä ja syötiin ruoka jossain vaiheessa, mikä nyt ei ollut kovin kummallinen. Ei ollut, mutta nälkäkiukku vältetty. Nälkäkiukku vältetty. Ja toi matka tosta kentältä tähän hotellille oli aika lyhyt. Se oli kätevä. Moni sanoi, että tulkaa Renfellä, mutta ei jaksettu lähteä nyt sit säätämään laukkujen kanssa, niin otettiin taksi. Siis paljon se oli? Maksoi 19 euroa. Oliko se 19? Joo. Joo. Niin ihan ok, kesti ehkä vartin tulla siitä. Me varmaan tässä vähän puretaan jotain laukkuja tosta ja lähdetään vähän kiertelemään jo paikkoja, mitä sieltä löytyy. Meidän pitäisi löytää tähän kameraan jostakin mikkijohto. Me unohdettiin se kotiin, niin nyt tämä ääni tulee sitten tästä kameran mikistä suoraan. Niin en tiedä, minkä laatuinen tämä on. Niin täytyy käydä. Oletko siitä edes kuullut jotain? Kyllä mä uskon, että tästä jotain kuuluu. Hei! Hei! No, hotelli näyttää tosi kivalta kyllä. Joo, ja siis toi aula, ajatte siinä aulassa tuoksu hyvälle. Siellä oli ihana huonetuoksu. Mä laitoin ovenkin. Meillä on siis pieni parveke täällä.
ranskalainen parveke. Niin. Vaikka ollaan Espanjassa. Niin. Pisti sen kiinni, laitetaan verran. Hauska katsoa, kun ihmiset kulkee tuolla niinku paikalliset toppatakit päällä ja me aiotaan kyllä lähteä näissä vaatteissa tonne. Joo, turistit kyllä huomaa katukuvasta hyvin helposti. Siellä on teepaitaa ja sortsia. Ihan siellä oli lämmin, 15 astetta ehkä olisi. Oliko? 16 jotain sitä. Mun mielestä siellä oli lämmin. Ihana no aurinkoja. Meille se on lämmin. Nyt lähdetäänkö käppäilemään? Joo. Me tehdään sit varmaan tää huoneesittely erikseen. Vai tehdäänkö? Joku semmonen piennopea. Pieni klippi tulee johonkin väliin tästä huoneesta. Joo. Tää on nimittäin tosi kiva. Tää oli joku... Tää taisi olla kuitenkin joku ketju, mutta joku putiikkihotelli. Joo, pieni ketju, mutta putiikkihotelli. Hotelli Ikon Malabar on siis nimi. Joo, tosi kiva. Näyttää tosi kivalle. Ja olikohan tää viime vai toissa vuonna avattu? 2022. Näyttää aika uudelta. Joo. Eli pari vuotta sitten. Estrellas brillan, quiero un carro que corra más. Nada me rompe, no, nada me rompe. Trata de festejar, celebramos el bienestar. Tantas estrellas brillan, y Marte me espera mientras rodea. Nada me rompe, no, nada me rompe. Tultiin eka kävele tähän satamaan. Se oli ensin tommonen kuin teollisuussatama ja sit päädyttiin tämmöseen niinku vieras satamaan. Näyttää ihan kivalta paikalta. Ihana kun toi aurinko lämmittää. Eikö? Ei mitään. Oo kiva kun aurinko lämmittää. On. Tossa varjossa oli vähän viileä, mut ei kylmä. Mut siis mulle tuli ihan hiki. Siis mä oon ihan hiessä tän karpapaidan kanssa. Lähdetäänkö kävelemään tuonne vanhaan kaupunkiin vai? Joo, mulla alkaa olla nälkä. Niin. En mä halua tähän jäädä ehkä syömään. Se on tämmösiä ketjuravintoloita ja burgerkin. Mäkkäri olisi ihana. Ei nyt mennä mäkkäriin. Lähdetään syömään parempaan paikkaan. Trata de festejar, celebramos el bienestar. Tantas estrellas brillan, y Marte me espera mientras rodea. Nada me rompe, no, nada me rompe. Outo, kun vesi on tommosessa tölkissä. Tuntuu, että jois jotain maitoa. Mm. Oli hieno. Nyt meillä on mahat täynnä ruokaa. Löydettiin tuolta semmonen... Se oli varmaan nyt ehkä tapas ravintola. Ehkä enimmäkseen. Ihan ok paikka oli kyllä. Joo, ei mitään tajunnan räjäyttävää, mutta hyvää. Oli kyllä kerkes niinku... Tulee vähän jo kiukkunälkä. Kierrettiin, mitä? Ei ollut siis paha hintainenkaan. Ei. Et siis 40 maksoi yhteensä. Meillä oli kyllä pöytä täynnä ruokaa ja sit juomat. Jep. Saatte lähteä jopa vähän käsistä. No kun ei tiedä niistä annoksista, että paljonko niissä on ja miten isoja ne on. Niin. Ei niin. Se tarjoilija jossain vaiheessa, kun me tilattiin vaan siitä listalta niitä, niin se keskeytti ja kysyi juomat välissä. No, me jatkettiin sitten ruokien laittelemista. niin, olisi pitänyt tajuta. Ehkä se oli sen vinkki, että tässä olisi hei jo tarpeeksi. Niin. Mutta jatkettiin kuitenkin ja saatiin mahat täyteen, niin nyt on vähän ähky. Ja tämän ähkyn päälle käytiin hakemaan vähän herkkujakin kaupasta. Niin, mutta iltaherkkuja pitää aina olla. Niin. Jep. Mutta... Ensimmäinen päivä olisi takana. Joo. Tämä meni nyt vähän matkustaessa kyllä melkeinpä. Mutta nähtiin me tässä aika paljon Malagan keskustaa, kierrettiin. Iso lenkki. Vanhaa keskustaa jotenkin ympäri. Ja sitten jossain tuossa satamassa käytiin. Niin. Pyörähtää. Huomenna käydään sitten, siinä oli se joku linna keskellä.
kaupunkiin. Teatteri. Vai teatteri. En mä tiedä, joku Alcalchart. No joku semmonen. Ja kierretään varmaan sitten muutenkin vähän lisää huomenna. Joo, musta tuntuu, että tää oli ihan sopiva tälle päivälle. Mä en olisi jaksanut yhtään enempää. Olisi joku päivä vuokrata, tai siis ottaa tosta respasta noi fillarit. Joo. Näkee vähän kauempanakin. Eikö me viime vuonna Valensiassakin? Oli, ja nämä oli tosi kätevät. Niin oli. Säästyy jalat vähän. Jep, vaikka nyt onkin hyvät kengät. No on, mutta kyllä on väsyneet jalat silti. Jep. Me aletaan tästä varmaan katsoa telkkaria ja vaan oleilee. Mä haluan suihkuu. Ja yövaatteet päälle. Paljon kello edes on. Ei se vasta kuin 7. No tarpeeksi paljon. Paitsi, mitähän mä aikaa tän tuo. En mulla on, siis Espanja. Eiku hiki. Miksi tuolla lukee Helsinki? No mut se on jo 8. Plus 1. Niin, täällä se on 7. Aa, joo. Niin. No, me lähdetään tästä nyt suihkuun ja tullaan köllöttelemaan takaisin tähän sänkyyn. Hei, kiva kun jaksoit katsoa tämän video. Muista seurailla meitä myös tuolla Instagramin puolella. Kiva ja pistää tähän ehkä jotain ja tietoja. Ja saa heittää kommentteja tuohon, jos tietää Malagasta jotain kivoja paikkoja. Joo, se on hyvä. Ja ravintoloita ja jykkejä. Me muutamat pongattiin tuolla TripAdvisor. Mistä? TripAdvisorista. Heippa. Heippa.